Eli moro. Se on TAE Kings täällä. Ja tämä on Fidget Spinnerin esittelyvideo. Eli nyt me mennään Erfanin luokse. Ja Erfanin pikkuveli on kakannut housuun. En tiedä miksi. Ja tässä on Erfanin pikkuveli. Sajee! Ja tossa on Erfanin Fidget Spinner, joka pyörii ainakin 3 minuuttia. Ja ton Eliaksen Fidgetti meni vähän rikki. Niin, mutta tää pyörii Mut se pyörii. Eli nyt Elias. Ottakaa ajasta. Eli anna puhelin. Niin. Otetaanko me ajasta? No joo. Totta kai. Pikku hetki. Moro, me ollaan takas. Eli nyt mä aloitan tämän. Noniin, sanokaa silloin kun mun pitää aloittaa. No ei kun mä sanon, laita sä valmiiksi. Niinku pyöräytä. N, Y, T. Ei, nyt meni pieni. Se meni väärin. Noniin. N, Y, T. Nyt! Kädet on ihan raskasta. 12 sekuntia mennyt. Erfani menee aika hyvin. Ei mun Siis se maksoi 20 Erfani. Jaa, sun alkaa hidastua. No ei sitten ollutkaan mitään 4 minuuttia. Mä luulen, että mulla on parempi. 28, 29, Ja just 30. Voitto. 30. Voitto. Mä sain 30 sekuntia. Mulla oli 3 minuuttia. Eli Erfan voitti. Joten hän saa keksiä haasteen Eliakselle. No niin, eli hän kertoo haasteen nyt. Erfan kertoo haasteen. Ota 10 kertaa tuohon seinään hitaasti. Tai niinku silloin tällä. Eli hän lyö tohon noin 10 kertaa hitaasti. Meni jo. Tossa kuuluu laakerit. Eli tämä oli tämä jakso. Ja muistakaa tilata kanava. Laittakaa peukkua. Ja kommentoikaa siitä. Prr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 r